Tässä jaksossa sulitetaan Tatun tuplaturbokaminoa jäällä. Selvitetään kovin kuski sekä katsotaan, miten purkaamolta pelastettu Fiesta pärjää V8 vastaan. 360 ja takaisin. Älä sammuta. Myöskään teknisiltä ongelmilta ei vältytty. Ahtialan autopurkaamo, kun tarvitset asiantuntevaa palvelua varaosien ja autojen kierrätyksen parissa. Luotettavaa purkaamotoimintaa jo vuosia. Tue Cruising Nightin toimintaa ostamalla kannatustuotteet verkkokaupastamme. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. No niin, morjesta ja tervetuloa videon pariin. Saatiin Ahtialan autopurkaamolta lainaan tällainen herkku Fiesta ja tarkoitus olisi lähteä sitä piinaamaan tuonne jääradalle. Tatun plus 600, 700 heppasta kaminoa vastaan, joka on jääpiikeillä. Ja mähän on todella itse luottavan, että mä pieksen sen tällä 1.4. Oliko tää 1.4? 1.3. Fiestan. Ajajasta kiinni. Se on kuskista kiinni, eli se on moro. Ollaan saavuttu tänne järven jäälle ja seuraavaksi olisi tarkoituksena ottaa vähän leikkipelistä kilpailua. Kuka meistä vetää kovimman kierrosajan tällä? Katsotaan pysyykö Fiesta kasassa. Niin. Jos koeajolenkillä, niin meinasi vähän ruveta puutumaan tosta noin. Siinä on jotain pientä häikkää siinä on. Pienä käyntihäiriö on, joo. Mutta eiköhän se nyt, ei sammuteta sitä. Niin. Ja se on aina hyvä tekosyy siellä viimeiseksi. Niin, no, joo, se puutuu just mulle. Paitsi kun jokainen käyttää sen saman tekosyyn. Mutta sitten katsotaan, että miten täällä pärjää Tatun kaminoa vastaan. Joo, ja sitten täällä on muutama muukin jenkkiauto. Juu. Niin katsotaan, jos ne haluaa lähteä kanssa vähän. Ja mulla on vielä prätkä tossa kyydissä, niin mä ajattelin silläkin pari kierrosta ajaa. Sillä jos sä häviit tälle Fiestalle, niin sä voit myös sen prätken suvata. Ai jaa. No niin. Paineita. No niin, eli kohta on halvalla pyörämyynti. Mutta mitäs tuossa kaminossa, paljon siinä pitäisi olla tehoa sulta? No, en mä tiedä, mutta tossa noin niinku ton verran pystyy painaa kaasua vaikka noin piikit on, ettei se oikein turboille Niin. pääse. Sen verran Ja on kuitenkin liukasta. Fiestassa on ollut tehtaalta varmaan se 100 44 kilowattia. 44 kilosta. Eli sulla on pieni tehoetu ja meillä on pieni painoetu. Niin, pieni. Pieni, hyvin 2 pieni. kertaa kevyempi varmaan. Niin. Jees, ei mitään, lähdetään radalle. Kuka vetää ensin? Minä. Ottakaa mallia. Jarinkaan lähdetään testaamaan toi jäärata. Tää on niin karut urat täällä, että voi olla, että matalempi. Fiesta selvii mistä vaan. Fiestalle. No niin, anna soittaa nyt. Ensimmäinen testipätkä ajettu ja Jari vittu rikko. Fiesta hyyty. Kestänyt ajamista. Se tuli, kaikki pelas hyvin, mutta kun se sammutti, niin se ei lähde käyntiin. Me ei ihmeellä, että onko se toi Fordissa on se joku tossa kolarissa tapahtuva tappokatkaisija. Joo. Jari etsii sitä nyt tuolta. Nousta ylös. Se on ainakin tuolla alla. We are alive! Rock and roll! No niin, Markus, ootko valmis pelkää henkisen edestä? Missäs meidän ajanottomies on? Paikoilla, valmiit! Hep! Hei! Noniin. Pitää olla vähän kovemmilla kierroksilla.
Eikä! Ei kyllä ehkä ollut paras lähtö, mutta... Ei se kauhean kovaa mene, kun mä pysyn Bronella perässä. Vähän rajoitetut tehot tästä. Mä veikkaan, että siitä 44 kilowattista ei ole jäljellä ihan hirveän montaa kilowattia. No niin, nyt ollaan taas tehoalueella. Täytyis saada pidettyä se tuolla. Pientä uraa. Something came through Timo's seat. Up in the ass. Nyt taas ei kiihy ollenkaan. Maaliin. Kaasupohjas mennyt. Kaasi pois maaliin. Oi! Ja 326. Oi rikun aika. Onnea vaan matkaa seuraavalle. Tää on ihan tää on ihan kaput tää. Paikoillenne! Valmiit! Hep! Mitäs meidän aika näyttää? Katsotaan mitä se sanoo. 3:11. Jari, No niin, mun aika oli vissiin 3:11. Tässä nyt sitä ei tullut kuvattua, mutta ilmeisesti se oli sen verran. sen verran se oli. 2:11. No niin, vedetään se tänne. Noniin. Paikoillenne! Valmiit! Hep! Kato ja hyvä lähtö. Nythän tää rupes rokkaamaan. Tulee aika paljon parempi aika kuin mulla ja Rikulla. Tuo lähtökin oli jo vitsi. Siinä sai jo heti 10 sekuntia hyvää. Se oli vähän sellainen ruukruttava, kyllä tuosta urasta läpi. Niin no, siitä lähtee, kato. Voisi vetää täysin. Niin tän jälkeen tuli vasta toisen vaan. Joo. Tässä on paljon nopeampi ohjaus kuin Kaminossa. Niin. Sieltä tulee Fiesta nyt aivan kyllä. No, Hävisit. eikä hävi. Vittu kaikki voitit. 255. Lähdössä tuli jo 10 sekuntia hyvää. Se on tällainen vanha rallikuski. Se Tosi vanha. nyt vasta niinku alkoi vetää se auto. Se on, siis ihan vähän pitää painaa kaasua. Painaa Juu. vähänkin Niin liikaa. on. Niin se ei tätä. Niin no, se kuolee ihan kokonaan. Joo. Vähän tää menee haista. Se oot sinä, joka haluaa. Kakatouhu. Sä oot niin lihava, että siihen hakkaa tarkanilla.
ensi talvessa tarvitaan kyllä Fiestan tilalle joku takavetonen. Yliyrittämisen puolelle vähän. Caminolla, ei oikein lähtenyt paikaltaan mihinkään. Joo, mä kattelin, että lähdekö se niinku jarrut päällä vai mikä? Joo, kun siinä on lunta, niin no ei pidä noin renkaat laisinkaan, että jäällä ne pitää katsoa. Nyt se karjunta kuuluu tuolta kaukaakin. Joo, ihan hauskaa. Mutta on se nopeammin kuin Fiesta. No joo. Onnistunut kuitenkin. Niin. Tai en mä tiedä, onko 3 sekunnista kauheasti kehumista niinku. Oot se kaiken vaivan arvosta? Joo. Se menee tosi pitkään kylkeen. Se menee. Tuntuu olevan vähän turhan kapea rata. Joo. Onks hyvin pito? No, vanhoilla nastarenkailla ihan ok. Joo. Saa sille kenkääntää, että se poikittain menee. Joo, on se vähän karhea se jää, että se auttaa vähän. Ekalla kierroksella kun nätisti jo, niin ei se sutinut ollenkaan. Joo. Kiinteä kakkonen ja paljon kaasua, niin menee. Niin, no, kyllä. Puikki kulkee jäällä. Puikki menee vähän huonosti. No. Pitovaikeuksia. Niin. Ei vähän huonot on renkaat tällä. Joo. Pitäisi tietysti joku luppaperäkin olisi, auttaisi paljon asiaa. No se olisi kyllä jo ihan hyvä. Ei siellä paljon ahtopaineita nouse tossa. No ei kyllä Caminoskaan kauheasti tarvitse käyttää, vaikka siinä olevinaan vähän piikkiä, niin Niin. ei. Hyvin se jää tuohon suorallekin ja jumiin sillä. Niin, onko se on kesärenkaisiin tehty ne piikit, niin jos on vähänkin lunta, niin se ei, mutta jäällä pitää ihan. Joo. No, tulihan nyt kokeiltua tämäkin. Niin no. Hei, ei siihen saa pysäköidä. Se näytti hyvältä paikalta. Mitä sä oot tehnyt mun autolle? Ehkä korjat. Todella ilman mappia antaa. Kokeile. Tää pääsee aika kovaa tuo. Laita kamera tähän kiinni. Riku sanoi, että ei saa työntää 3 sisään. Mä sanoin, että Mikki vähän työn. Miksei saa? Et ei kuulemma saa vauhtia niin paljon. Saa. Tästä kato. 360 ja takaisin. Älä sammuta.
Mikä homma? Käydään vähän Jarin kanssa ajaa, se tulee prätkällä perässä. Mä kyllä vähän luulen, että se menee ohi jossain vaiheessa. Ei. Jos meinaa tulla, niin Ei aina mun tietysti vähän. Tökkäät vähän. Pitää sen verran koko ajan poikittaa, ettei mahu. Niin. Ja jos yrittää, niin oppii olemaan. Niin, no joo. Ei kannata sitä ajaa. Sanoit, että jos sä yrität ohittaa, niin se kaataa sut. Joo, en ehkä yritä Tuli nyt piikkirengas tiensä päähän. Osa lähtenyt iltoon noista muttereista. Kato joo. Mä lyönyt sen tonne sisälle. Siellä on kyllä sellainen suoja, mutta se voi olla, että se on kulunut läpi siitä jo. Niin. No ei se mitään, täytyy vaihtaa vaan tavan pyörä tallenne. Täytyy nilkuttaa tonne. No. Rengas tuli tiensä päähän, mä spinnasin tonne mukaan. Ai rengas tuli päin. Mitä siinä kävi? Se lähti purkaantuu ne mutta ja se varmaan puhkas sisärenkaan. Kato joo. Nylokki ja seuraavaksi. Niin, no. Osa näistä oli ihan löysiä, kun mä äsken Siellä on koitin. kova loktaitti kyllä laitettu, että se itse asiassa mä testasin sen, niin se on kovempaa kientää auki kuin toi nylokki. Niin joo. Mut ilmeisesti se ei riitä sit kuitenkaan. Niin. Tää pistää tuppuun. Hitsata ne kiinni. Kyllä se kato Seuraava. jäänreunasta tulee kauheat väännöt ja iskut tuohon Niin on. mutteriin. Katsotaan kuinka paljon nopeampi prätkä on. Paljon veikkaat, että on nopeampi. Veikkaan, että se on 2.30. Se voi olla vielä nopeampi. Niin voi. Sanon 225. Noniin. Paikoillenne! Valmiit! Hep!
Kyllä taitaa tulla aika kova aika. 2.20. 2.20. Olisi vähän Aika voinut kova. vielä kovempaakin ajaa. Joo. Vähän otin turhan nätisti tuolla. On se aika paljon nopeampi. Mut sit seuraava, joku reilu vertailu olisi sitten joku vastaan joku jäärata-auto tai semmonen. Niin, jos olisi oikeesti niinku piikellä joku. Joo, on ollut meininkiä kyllä. Fiestakin alkoi toimimaan pienten korjaustoimien jälkeen. Ja nythän se kulkee melkein hyvin. Ja vitsi, Fiesta tulee pääsuoralla ihan hirveetä vauhtia. Käydään kattoo mitä on kierrosaika. Paras kierrosaika, mitä mä oon tähän mennessä kuullut, on 2.55 ja se on Tatulla. Paljonko? 2.50, se on 5 sekkaa kovempi kuin Tatulla. Hyvin te korjasitte sen. Se ei yskinyt yhtään. Se on priima nyt. Haluatko kellottaa? Tai haluatko ajaa kelloa vasta? Kyllä mä halusin kokeilla. Kokeile vaan. Mä en tuu sun kyytiin. Ehkä? Miksi? Järvinenhän tulee sun kyytiin. Kumpi on kartturi? Vittu, mennään kokeilemaan. Joonas, sulla on tapana öljytä rata, niin älä öljyä tätä rataa. Ai, ruma taklaus. Vyön alle. Paikoillenne! Valmiit! Hep! Ihan hyvä lähtö Lyytikäisellä. Kameramies Jari lähtee. Nyt mennään kovaa. Fiesta alkoi toimia. Joo, ei yski yhtään. Mä sanoin Joonakselle, että se on profiloitunut radaöljyä ja että älä öljyä tätä. Joo, ei niin. On meillä onneksi tuossa välineet se torjuu. On joo. Kyllä joo, ei jäällä haluaisi millään. No niin sieltä tullaan nyt aika kovan näköinen vauhti on kyllä. Fiesta huutaa 248. Joo. Päivän kovin aika. Joo, kovin aika. No miten se meni? Näyttävästi. Loistavasti. Paljon oli aika. Päivän kovin aika. Ai, noin mä sanoin! Mut kyllä Tatulla ei ollut laite kunnossa silloin. Tatu Nyt annetaan käydä kokeilla. Oikeastaan paljon paremmin pelaa nyt kuin silloin kun mä sen mun viimeisen kierroksen ajoin. No ei puudu enää niin. Hyvä kun on näitä uria, niin voi niihin nojata vähän. Sitten on vaan paha, jos siitä tipahtaa pois. Nyt meni 49! Misähän nyt vittu? Se oli 249 mä näin. Joo. Sekunnin hitaan. Close but no cigar. 249. Kyllä siinä nyt niin kävi, että
Joonas veti kovemman ajan kuin Tatu. Tatu ei varmaan tästä ihan heti toivu, mutta Viidakus paha on. tilatkaa se kanava, niin ehkä se lohduttaa Tatua pikkusen. Se on morjesta.